Right here. Mä jännitän ensimmäisen lajin. Siihen asti, kun mä oon ensimmäisen lajin suorittanut. Sen jälkeen on aika helppoa, että niin kun nyt jos ajatellaan ensimmäistä lajia rekanvetoa, että siinä on tavoitteena olla viiden joukossa. Mikäli se menee niin hyvin, niin sit mä en jännitä enää yhtään. Mä lasken maksimi raudoista, mitä mä esimerkiksi kyykkään, niin mä teen 60% 3/3. Sitten teen penkkipunneruksessa sama systeemi 3/3 60%. Ja maastavedossa. Siinä jää semmoinen olo, että tekisi mieli ottaa enemmän, niin silloin on hyvä tunne sitten ennen kissa. Se oli 85 heinäkuussa, mä muistan sen vielä hyvin, niin silloin mä ensimmäisen kerran niin kun tein itselleni eräänlaisen ohjelman ja mä rupesin sitä noudattaa ja mä tein sitä vuoden päivät sitä samaa ohjelmaa. 92 mä kilpailin ensimmäisen kerran ja sitten oikeastaan siitä vuodesta asti niin näitä kisoja on tullut tosi paljon. Ja 95 vuodesta asti mä oon tehnyt oikeastaan, että mä en tehnyt mitään muuta kuin treenannut ja kilpailu. Elättänyt itteni tällä näin. Mä ajattelin, että siihen mä voin lopettaa, kun mä saan SM-mitallin. Mä saan SM-mistä hopeeta, pääsin maajoukkueeseen, pääsin PM-kisoihin. Sain sieltä hopeeta ja sitten MM-kisoissa oli viides nuorissa. Niin